Me olemme Suomen merkittävin arkkuvalmistaja, SHT Tukku. Ennen vanhaan arkkuja tehtiin käsin, pienissä puusepän verstaissa tai kotioloissa. Laadukkaan käsityön taito näkyy valmistuksessa yhä tänä päivänä. Nykyisinkin suurin osa tuotteiden valmistuksesta tehdään käsin. Työllistämme yhteensä noin 100 henkilöä punkalaitumella ja aluepisteissämme. Valmistamme arkkuja ja uurnia alusta loppuun tehtaallamme punkalaitumella vastuullisesti ja laadukkaista materiaaleista. Kotimaisuus on yrityksemme sydän. Tuotteemme ovat avainlipputuotteita ja valmistamme monia yksilöllisiä ja kauniita arkkuja sekä uurnia perinteisten mallien rinnalle. Arkuissamme yhdistyvät laadukkaat materiaalit, kaunis muotoilu, vuosikymmenten kokemus ja erityistaidot sekä suomalainen käsityö. Erikoistilauksena meiltä on mahdollista saada juuri sen väriseksi käsitelty tai juuri sillä arkkuun sopivalla kankaalla verhoiltu arkku, kuin asiakas toivoo. Työntekijämme ovat huippuammattilaisia, jotka tekevät työnsä tarkasti ja antaumuksella. Pisimmät työurat meillä ovat yli 40 vuoden mittaisia. Laatua huokuvaa käsityötä tukemassa tehtaallamme on modernia teknologiaa työntekijöiden apuna, esimerkiksi nostamassa raskaita levyjä. Käsityö on arkkuvalmistuksemme perusta. Puuseppiemme ja verhoilijoidemme ammattitaito näkyy arkun pienimmissäkin yksityiskohdissa ja takaa valmiiden tuotteiden laadun. Toimintamme jakautuu 2 osaan: omaan puusepän teollisuuteen sekä erikoistuotteiden maahan tuontiin. Tuotteitamme myyvät muun muassa hautaustoimistot, kukkakaupat, sisustus- ja lahjatavaraliikkeet sekä erikoisliikkeet. Tänä päivänä keskitymme tuotteiden ja tuotannon kehittämiseen sekä ennen kaikkea vastaamaan asiakkaiden tarpeisiin aina vain paremmin. Meillä SHT Tukulla kaiken toiminnan lähtökohtana ja perusajatuksena on ajatus siitä, että me ollaan töissä täällä asiakasta varten. Joka päivästä tekemistä ohjaa ajatus siitä, että me halutaan auttaa asiakasta menestymään. 70 vuotta olemme tehneet työtä asiakkaidemme menestymisen eteen ja jatkamme tätä työtä edelleen.